Hyvää päivää. Mun nimi on Ville Hermanivalo, laulan orkesterissa nimeltä HIM, ja tällä hetkellä teillä on ilo ja kunnia chiigailla Kaos TV:tä. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katselijoille. Me ollaan täällä tuurissa tänään viettämässä Vesa Keskisen 50 ja täällä on myöskin HIM esiintymässä tänään. Niin morjesta Ville Valo, kuinka teillä on kesä tähän mennessä bändin kanssa sujunut? Tunnelma on erittäin kaoottinen. Ei, kesä tähän mennessä. Mistä se nyt sanoo, että mistä kesä on alkanut? Vähän treenaillessa. Soitti Helsingissä Tuska-festivaali ja nyt tultiin tänne näihin synttärikinkereihin ja sitten taas taukoon ja syssyllä rundille. Että tämmöistä vähän niin kuin kelaillaan. Sanotaan, että mä oon vienyt vanhoja kaiuttimia pois treenikämpältä. Tämän tyyppistä sen takia, koska päätettiin kollektiivisesti HIM-orkesterin kanssa, että lyödään lapaset narikkaan ikään kuin tässä vuoden loputtua ja siirrytään uusiin kuvioihin. No minkälaisilla mietteillä esimerkiksi tuskanvetoja tänään? Ilmeisesti tämä Miljoona Rock jää viimpaksi festarivedoksi, niin minkälaisia mietteitä? Joko on tullut semmoinen ajatus, että tämä on loppumassa vai vieläkö ajatellaan, että no keikkoja on vielä vaikka kuinka paljon edessäpäin? Kaikki loppuu aikana ja jokainen esiintyminen tavallaan aina silloin alku ja loppu. En mä näe tosi isompia kokonaisuuksia. Pitää elää hetkessä ja Tippo Stalin siis muutenkin. Ei tarvitse alkaa itse niinku kelailemaan mitään överin emotionaalisia ja sensitiivisiä kuvioita. Siis mä näen silleen, että se on kiva, että meidät on tännekin pummattu. Toivottavasti on jengi, jotka ei lähde nukkuu ennen kuin ollaan lopetettu soittaminen ja ihmiset tykkää. Ainakin mä koin, että oli yllättävää tuskaa, että miten hyvin porukka otti vastaan. Meillä on soittu koskaan Helsingissä festivaaliin niin kuin ytimessä. Ja siellä on kaikki mutsit ja fajat paikalla ja muuta, mikä on aina sellainen ekstra jännite. Ja samoin nyt taas täällä päin, jolla käyty hetkeen, niin pitää katsella. Se on aina jännä, jokainen ilta on erilainen. Täällähän vaativaa katsoa se, että kun, mä en tiedä missä kondiksi porukka on, mutta aika myöhään toi veto. 12. Että aika usein täällä päin palloon, niin se saattaa olla jengi vähän maistis. Ja se vaikuttaa sitten aina myös siihen, niin kuin, mikä on meno ja meininki myös lavalla. Koska onhan se aina interaktiivista enemmän tai vähempi, että se on semmoista niin kuin, se on kimppajuttu. No kuinka tärkeää se oli sulle itselle, että te saitte vetää keikan vielä Tuskassa festareilla ja niin kuin Helsingissä kuitenkin, mistä HIM on lähtöisin? No totakaan mä en kelannut tolleen. Siis se oli silleen, Markkanen Tuskan yksi niistä johtohahmoista, niin hän se vaan tuli kysyä, että haluatteko tehdä. Ja se oli just silloin, kun me alettiin pohtia, että jos HIMin niin kun tulevaisuus olisi tässä, että käydään vetäseen kerran vielä. Ja sitten Markkanen ei tiennyt silloin, mutta jälleen kerran kaikki esiintymiset on tärkeitä. Mä oon siis tyytyväinen ja ylpeä siitä, että on saanut soittaa nää. Toivottavasti kaikki pysyy terveenä, kop, ja meininki on hyvä, että me saadaan soittaa kaikki nämä tulevat syksyn Euroopan ja Jenkkirundipätkät ja mahdollisesti vielä päättää vuosi muutamalla Suomen keikalla, jos sen luoja meille suo. No tosiaan tuosta lopettamisesta vielä, niin mä jossakin vaiheessa olin ymmärtävinen, että te aloititte tekemään uutta levyä ja sitten mulle tuli ainakin hieman yllätyksenä sitten tämä päätös tästä lopettamisesta, niin onko tämä vaan mun kuvittelua vai aloititteko te oikeasti niinku kirjoittamaan albumia ja mitenkä se sitten päättyi loppujen lopuksi siihen niinku päätökseen lopettaa koko bändi? Siinä mielessä olet oikeassa, että mä kirjoittelin kappaleita, me vähän keskusteltiin, mihin musiikkiin voisi viedä. Olisi ollut kiva tehdä levy Cosmon kanssa, tämän Krögerin kanssa, eli rumpalin kanssa, joka ei päässyt koskaan meidänkaan levylle vielä, mutta se olisi ollut kiva juttu, mutta en tiedä, mihinkä sitä voisi sillä tavalla vertaa, että ikään kuin tähdet ei ollut, mä yritän, että mä en kuulosta poliitikolta, mutta tähdet ei ollut oikeassa asennossa, ei vaan niin kuin lähtenyt. Okay. Mä en tiedä selittääkö se niin mitään. Oli sellainen tilanne, että koko bändi mulla on tunnettu toisemme 25 vuotta ja pälä. Aika monet, niin kuin Linde ja Mige ja Burtoninkin ihan teinistä asti. Ja oltiin treenikämpällä ja sitten oli silleen, että kaikki musta soundaa ihan hyvältä, mutta se oli siinä. Ei ole semmoista niin kuin kollektiivista erektiota, mikä kaivataan. Okay. Niin kuin, ainakin on henkisesti. Niin, et ei ollut semmoista niinku tunteen paloa, että nyt lähdetään tekemään, nyt näytetään kaikille, että kuinka hyvin rockabändi me ollaan ja pälä. Ja koska silloin kun se puuttuu, niin sitten voi alkaa pohtia, niinku, että okei, että
soittokimpassa on ihan okei, mutta meinaakohan se sitten sitä, että jengillä on niin paljon omia muita juttuja, että prioriteetit ovat ikään kuin siirtyneet ja muuttuneet. Ja ne on kollektiivisia juttuja, että ei se ollut yhdestä tyypistä kiinni, että ei ollut mitenkään silleen, mä olisin päättänyt näin tai Miki olisi päättänyt niin tai muuten, vaan se on jotenkin, sitä mä tarkoitan sille ei lähtenyt. Ja se harmitti ja sitten oma pää tuli kipeäksi, se alkoi ahdistaa totta kai ihan älyttömästi, koska tämä on iso pala meidän kaikkien elämää. Mutta sitten myös samalla mietin sen, että se on mun mielestä tyylikkäämpää lopettaa, kun on vielä porukka, jotka on kiinnostunut siitä, mitä me tehdään, kun bändi on hyvässä iskussa, kop jälleen kerran livenä, ja että meillä on toistamme kurkuissakin. Ja se on aika harvinaista, koska aika monet bändit, kun ne jatkaa musta liian pitkään, mitä varmaan moni voi yhtyä samaan niin kuin ajatukseen. Että. Totta. Tuossa kun sä sanoit, että sä olit jonkun verran kuitenkin kirjoitellut biisejä, niin se kysymyksessä ei ollut mikään niin sanottu niin kuin writer's block, että tuli semmoinen, että hetkonen, että ei oikein niin kuin tiedä, että mitä tekisi enää, vai sekö vaan sitten niin kuin ajan kanssa tuli semmoinen fiilis, että ei ole tavallaan enää ehkä mitään todistettavaa kellekään eikä itsellekään, että tämä bändi on niin kuin tässä. No mulla on todistettavaa itselleni koko ajan ihan älyttömästi, mutta ehkä bändinä ei ollut todistettavaa. Okay. Ehkä tylsin mahdollinen tapa sanoa toi on se, että bändi on kulkenut tiensä loppuun. Eli bändissä on X määrä jäseniä, joilla on oma soundi, ja tästä kimppasoundista tulee mitä Him on, hyvässä ja huonossa. Ja me ollaan tehty aika monta levyä, aika monta vuotta, rundattu paljon. Ehkä se niinku vaan se formaatti, tai se leikki, tai miksi sitä haluaa kutsua, että Him soundi, niin nyt se oli vaan, se ei niinku antanut meille mitään uutta, eikä meillä ollut mitään perfektiä ratkaisua, että mitä seuraavaksi. Ja kyllähän varmaan fanitkin kuitenkin Himiltä odottaa tietynlaista musiikkia ulos, että varmaan se tietenkin jollain lailla niin kuin rajoittaa sitä. Joo ja ei. Mä veikkaan, että siinä puhuttiin tästä, yksi tuttu antoi hienon termin, mä oon aina varastanut häneltä sen jälkeen, kuin kultainen häkki. Joo. Se mun mielestä kuvaa niin tilannetta hirveän hyvin, että tiedätkö, sulla on jotain mitään äärimmäisen arvokasta, mutta se on samalla myös vangitsevaa. Se on vähän niin kuin Him tai onnistunut bändi. Että meillä on historia, meillä on kappaleet, mistä ihmiset on tykännyt hirveän paljon, mikä on ihan älyttömän hieno juttu. Niitä on aika paljon. Onhan niitä tullut matkan varrella. Ja niistä ei halua päästä eroon, niitä ei halua päästä karkuun, mutta sä et myöskään voi toistaa niitä. Se on vähän niin kuin AC/DC-ongelma. Tavallaan. No ne on tehnyt saman levy valitettavasti aika monta kertaa putkeen. No niillä se toimii ihan hyvin. Siinä myös huono esimerkki, mutta mikäkään on semmoinen. Sanotaan, että meillä on ehkä niin taiteellisesti urheita kuin U2, jotka on taas niin kuin aina ottanut kuin supertuottajat, ne on tehnyt jotain aivan erilaista. Daniel Lanois ja Enon ja noiden kanssa. Et jotenkin, ja musta tuntuu, että se on noiden kaikkien asioiden yhdistelmä. Musiikki mulla on idiksi, oli ideoita levylle ja muuta, mutta se ei vaan jotenkin tuntui semmoiselta, että ei puhalleta yhteen hiileen, tai tuntui siltä, että kaikki vetää niin kuin samasta narusta, mutta väärään suuntaan. Okay. Kaikki on tämmöisiä huonoja sanaselityksiä, mutta toi on vaikea itsellekin hiffaa, että mistä kaikista on kiinni. Kun loppupeleissä on kuitenkin mutu ja semmoinen tunne, että kaikki ei ole kohdallaan. Sä yrität selvittää, miksi kaikki ei ole kohdallaan. Jos sä et siihen saa vastausta, niin sun pitää tehdä sille joku ratkaisu. Että sä voi jatkaa niin kuin paikallaan tilanteessa, missä kukaan ei ole tyytyväinen. Niin kukaan ei voi hyvin. Ja sitten tulos ei ole hyvä. Kyllä. Että kaikki vaan niin ketuttaa. Totta. Niin silloin on miettävä muita ratkaisuja. No mitä teillä on tulos nyt keikkoja vielä tämänkin jälkeen, ja bändillä on kuitenkin aika upea historia niin kotimaisena orkesterina kuin myöskin ulkomailla, niin onko tarkoituksena joku keikka esimerkiksi kuvata DVDtä varten, jäähyväisiä varten, vai onko liian aikaista puhua mistään tällaisesta? Ei, mun mielestä live-keikat on yleensä aika tylsiä. Tämä on mun mielipide. Mä en tiedä syksyllä mistään DVD-kuvaa. DVDssä se ongelma, että tekee jos taltioi niin kuin keikan, niin se aikaa saa yleensä sen, että se taltioitu keikka ei ole paras mahdollinen, koska jengi stressaa sitä liikaa. Bändi stressaa liikaa, ja sitten siellä on kameroita siellä, missä pitäisi olla jengiä. Ja se vie, niin kuin, se on vaikea tehdä semmoinen taltiointi, missä kamerat ei olisi koskaan tiellä ja bändi olisi parhaimmillaan. Et nykyään äänet, kun on Pro Toolsit ja muuta, sä voit äänittää joka helvetin keikan, mikä on hienoa, mutta ei vielä keksinyt semmoista kameratapaa, että se pystyisi niin kuin tosi halvasti jollain GoPro-pohjaisesti kuvaa kaikki keikat, koska hienommat jutut sattuu vahingossa. Eli sun sattuu joku kaatuu lavalle ja joku tekee jotain, ja siitä tulee niin kuin legendaarisia juttuja. Mutta vastatakseni kysymykseen, niin ei olla pohdittu mitään äänittämisiä eikä mitään. Mun mielestä siinä on myös jotain spesiaalia, että tämä on tässä.
Että olkaa siellä, missä jos kynnelle... Tulkaa katsomaan. Ja se on jokainen ilta spesu senkin tähden, että se on siellä, se on meille spesu, kun se on viimeinen kerta, kun me soitetaan siellä. Niin. Himinä. Totta. Että toivottavasti kukin omilla systeemeillaan joskus pääsee näin pitkälle jälleen kerran. No mä lopuksi halusin kysyä vielä sun omasta niin kuin urasta, koska olet kuitenkin seurattu sekä Suomessa että ulkomailla, niin miltä sun ura näyttää niin kuin musiikin suhteen seuraavaksi? Onko jonkunnäköisiä suunnitelmia vai kastellaanko kukkia pihalla ja sitten aletaan miettimään seuraavia siirtoja? Miltä näyttää tulevaisuus? Kukki on kasteltu nyt ihan riittävästi. Näin Silke mulle kertoi, että sä oot aika kova siinä. Mä rikkasin, joo. Musta se on kiva, se tekee päälle. Aika monethan rokut, niin jossain kohtaa niistä tulee lähihoitajia tai puutarhureita. Et se on joku sellainen niin kuin vastakohta, että joku sä pystyt auttaa ihmisiä ole kädet paskassa niin kuin hyvällä tavalla, versus se, että sä elät siinä pikkukuplassasi. Ja samoin puutarhurissa taas se, että sä oot oikeiden asioiden kanssa tekemisessä, eikä niinku feikki-asioiden kanssa tekemisessä. Ihan kohta, Tiina. Niin mä teen koko ajan mussua. Ja sitten mulla on nyt ollut yksi projekti, siis mä teenkin pikkasen musaa sen virtuaalireality-peliin. Okay. Semmoinen kuin Downward Spiral. Siinä on kundeja ja mimmejä, jotka on mun mielestä ainakin osa ollut Remedial-duunissa. Okay. Ja ne tekee semmoista, se on mulle ihan uusi niin kuin juttu, myös tuo virtuaalisissa todellisuus-game-homma, mulle pääsi kipeäksi. Mutta joka tapauksessa, niin siitä tuli prologi ulos, tämmöinen ensimmäinen lyhyempi jakso, ja nyt se itse peli käsittääkseni, siitä tulee tämmöinen, se The-peli tulee ulos joskus vuoden taitteessa suurin piirtein tai muuta, niin mua on pyydetty tekemään siihen musaan, niin mä värkkään sitä kanssa. Ja se on itselle tosi kiva, koska se on vähän erityyppistä. Se ei ole laulumusaa, vaan siinä on koneita ja fiilistelyä. Vähän enemmän sitä Twin Peaks, niin kuin David Lynch-friikkailua ja semmoista, mistä tykkää. Se on kiva haaste. Niin, ja itsensä toteuttamista ehkä eri tavalla kuin aiemmin. Joo. Ja samaan aikaan siitä saa sitten näkee niin kuin vähän eri kantilta omia biisejä ja omia juttuja. Ehkä saa idiksi, että miten niitä tuottaa ja tai minkälaisia vaatteisiin ne lapset pukee ikään kuin. Koska nyt tähän mennessä ne vaatteet on ollut äärimmäisen mustia ja nahkaisia Himin kanssa. Nyt voi ehkä vaihtaa lateksiin. mutta ei plääni. Siksi ei sentään vitivalkoisia. Ei saatana. Niin ei kyllä se varmaan ainakin mä tykkään äänekkäästä musiikista. Mä tykkään rähinästä ja mä tykkään, sit se aikaa saa mulle hyvän fiiliksen ja vapautuneisuuden tunteen. Mutta samoin mä tykkään melodisesta musasta. Et jos mä alan miettiä, minkä tyyppistä musasta mä pidän itse henkilökohtaisesti ja sen kautta mä alkaisin miettiä, millaista musaa se olisi, mitä tekisi, niin se varmaan kuulostaisi aika paljon Himeltä, joten saa nähdä. Hei, kiitoksia. Hei Ville, kiitoksia todella paljon ajasta ja onnea tosiaan tulevaisuuden projekteihin ja tähän Himin lopettaisiin. Haluatko vielä lopuksi sanoa jotain sanoja teidän niin kotimaisille kuin varmaan ulkomaisillekin paneille, jotka tämän jälkikäteen katsoo? Tämä on se vaikein kysymys. Rakkaat ihmiset, kiitos kärsivällisyydestä 4. vuosisadasta, jonka aikana olette antaneet meille mahdollisuuden keikuttaa hanuriamme kollektiivisesti sekä individuaalisti ympäri tätä kaunista palloa. Kiitos siitä ja nähkäämme muodossa tai toisessa ennemmin tai myöhemmin. Kiitos Ville.